Tuula, hei! Mihin sä menit? Löytyi sellainen kirje. Mikä kirje? Koulun tarkoitus on opettaa ja valistaa. Meille on tärkeää, että annettuja sääntöjä osataan kunnioittaa. Kuka täällä edes alkaa opettamaan tieteitä, mitä ne ei hyväksy? Koulupuna urisee, ylpeänä pukisee, jos vain oisin opiskelija, korven instituutissa, sääntökirjaa kunnioittaisin, roolissani kiltisti kuulisin ja toivoisin. Se kaikki pistää päät ihan sekaisin. Nyt on enää turha korottaa ääntänne! Sanottavat on nyt sanottu! Aamen. Olemme olleet liian lepsuja tämän asian kanssa. Ja tämä pätee myös omaa tyttäreesi. Isä onkin ollut vähän vastahakoinen siitä, että nainen johtaisi Mustakorven instituuttia. Mä luulen, että meidän piti olla tiimi. No eiks nää kirjat nyt kuitenkin olisi tärkeitä? Oiko kolaris, vassun jo peijää rakastaa. Nyt on käsillä ne hetket, joiden takia me edes perustettiin tähti